Tervetuloa taas kerran kaikille Porkkana Podin pariin. Ja nyt ollaan aloiteltu jo oikeat pelit, eli playoff-pelit on täydessä käynnissä SM-liigassa. Tai no oikeastaan ensimmäinen kierros on jo taputeltu, kun se Tappara on päässyt jo eteenpäin. Mutta muut vielä vähän siinä koitti pellailla, mutta Ilveskin sitten hoiti itsensä jatkoon eilen viidennessä ottelussa. Nyt sitten tällä hetkellä juuri IFK ja Lukko ottaa toisistaan mittaa ja Lukko johtaa 1-0, mutta iso juttu on tietysti se, että Tappara pääsi niin sanotusti neljässä pelissä heti jatkoon, niin miltä tämä nyt tämä playoff-touhu sulle, Treppu, näyttää? Onko tämä vähän niin kuin taputtelua? Morvaan kuuntelijoille pienen tauon jälkeen ja no siis ei tuossa KK-sarjassa oikeastaan missään vaiheessa pahemmin jännittänyt. Muistelee silloin, mennään vaikka 10 vuotta taaksepäin, ehkä 8 vuotta riittää ihan hyvin, niin kyllä siinä aina oli niin kuin semmoinen näissä puolivälierissäkin on semmoinen ihan kunnon jännitys päällä, että miten tässä käy ja mitä tässä tulee tapahtumaan, mutta ei tässä KK-sarjan aikana. No ehkä siinä ennen sarjan alkua, niin kuin just ennen kuin kiekko tippuu, jähän siinä oli ehkä vähän jotain jännitystä, että katsotaan nyt mihin tämä lähtee, mutta tämä oli ihan totaalisesti meidän sarja, että ei tuossa KK:lla oikeastaan ollut missään vaiheessa juuri mitään palaa. Että hyvin vakuuttava esitys. Kyllä tämä nyt vähän nosti itseluottamusta totta kai kevättä, tai niin kuin jatko kevättä varten, mutta no niin tässä sitten jää. Sitten oliko vaan, no, ei nyt KK mikään ihan täys lapane ollut, että kyllä mä enemmän laskettu 4-0 enemmän Tappara hyvyyttä kuin KK huonoutta. Kyllä tässä todellakin voi hyvillä fiiliksillä, mutta kyllä tässä mielenkiinnolla, no tässä jos parhaillaan tuossa vieressä pyörikin toi HIFK-Lukko-sarja toi kutospeli, että saa nyt nähdä meneekö sekin 7, että tuleeko sieltä HIFK-Kalpa peli kanssa vai kuka meille tulee vastaan. Niin, se voi ratketa tässä nauhoittelun aikanakin jo vaikka. Niin se saattaa olla, että se ratkee tässä nauhoittelun aikana hyvinkin. Nyt siellä mentiin juuri tosiaan toiselle erätauolle. Mutta olihan toi siis KK-sarjan aika sellainen niin kuin kylmän tylysti niin kuin ylikävely, että 4-0, 4-1 se oli, ja sitten oli 2-1 ja 3-0, että olihan se niin kuin... Juu, eka peli 0-3, sitten tuli... Eikö se tullut 0-4? Oliko... Eikö hetkenä, Eikö, joo, kyllä, joo. Kato, mulla on väärässä järjestyksessä nämä pelit täällä auki, niin joo, kyllä. Eka oli se 4-0, sitten oli se 1-6... 2-1 ja 0-3. No, eli niin, käytännössä ei KK:lla oikein ollut mitään siis, eikä niin kuin missään pelissä KK ei saanut käytännössä minkäännäköistä varten otettavaa mun mielestä niin kuin hyökkäyspään peliä edes aikaiseksi, että käytännössä KK:n peli oli sellaista, että koitetaan ollaan selviytymässä täällä niin kuin kentällä. Onko sä samoilla linjoilla tästä? No siis se eka Kouvolan peli, eli sarjan toinen peli, niin KK tuli siihen kyllä ihan hyvin, että vaikka me mentiin ekalla erätauolla 2-0 johossa taukoa viettämään, niin kyllä mä silti sanoin, että se oli enemmän KK:n erä, etenkin se erä alku, että KK tuli siihen erittäin vahvasti, että me sitten vaan, no käytännössä kahdesta ekasta paikasta iskettiin ne häkit, että se oli kyllä semmoinen ehkä vähän ei niin ansaittu, ja sitten tässä KK:han ei voittanut erään tai tämän sarjan aikana yhtään ne erää edes, niin ehkä se olisi ollut semmoinen erä, jonka ne olisi voinut voittaa, mutta muuten ei mitään jakoa. Ja sitten tosiaan, kun katselin tuossa yksi päivä laskeskelin näitä laukauksiakin, niin Tappara laukoi sarjan aikana 230 kertaa ja KK huimat 119, että siinäkin on pieni ero. Ja niin kun tuloksellistehan KK oli lähimpänä voittoa just siinä kolmas pelissä kyllä Tampereen, kun se vasta jatkoilla saatiin tehtyä se voittomaali, niin siis vaikka se oli tuloksellisesti ehkä tiukin, niin kyllä se ehkä pelillisesti oli se kaikesta niin kuin sanotaan nyt selvin, ihan joka niin kuin, siis mulla meinasi ihan totaalista loppua uskoa, että voidaanko me voittaa tätä peliä, kun no loppupeleissä laukaukset oli 80-25 meille. Ja kun koko ajan seurasi ottelun aikana, kun koko ajan tulee vetoja lisää vaan meidän
digitaaleja KK:lle ehkä yksi tai kaksi silloin tällöin. Mutta ei vaan sit, ei vahingossakaan uppoa sisään. Kyllä sen alkoi vähän itselle epätoivo tulla puseroon, mutta onneksi nyt sitten tosiaan Ruotsin pojat Tomaksen avustuksella sitä ratkoisen peli. Kyllä, se oli oikeasti ihan posketonta se touhu, että yli 80 laukausta, ja se oli, mutta ehkä siinä oli se, minkä takia se peli taas sitten oli Tapparalta vähän enemmän sellainen niin kuin jyräyspeli noin niin kuin muuten, kun siinä pelissä se ei ollut niin selvä. Oli pakko niin kuin painaa koko ajan, koska se maali oli tehtävä. Ja siellä oli KK:lla oli maalivahti, oli aivan täysin jumalamoodissa siellä Malikki pyörimässä, hyppimässä ja pomppimassa, ja otti käytännössä kaiken kiinni, niin kuin mikä oli vaan kiinni mitenkään otettavissa. Että ihan käsittämätöntä, mutta siitä huolimatta lopulta Tappara tuli ja kairas siitä sen voito. Mutta olihan siinä sillä niin kuin, jos mennään sitten tuohon vähän niin kuin näiden otteluiden taakse, tai tähän, että esimerkiksi kuulin tuossa juttua ja katsellut, että porukka oli vähän ihmeissään, minkä takia Olli Salo oli esimerkiksi neljännen pelin jälkeen niin sellainen niin kuin rento ja lupsakalla tuulella, vaikka turpaan tuli käytännössä aika rankasti, niin toisaalta ehkä se KK:lle se oli kuitenkin tälle kautta se mestaruus oli se, että ne voi tiputti ne kärpät jatkosta, vai miten sä sen näet? Mä veikkaan, että se oli vähän niin kuin KK, tai ne tiedosti tullessaan tuohon sarjaan, että heidän todennäköisyys mennä jatkoon siitä on hyvin, hyvin pieni. Ja se, että he pääsivät tuohon sarjaan pelaamaan, niin se oli vähän niin kuin heille semmoinen oma mestaruus. Että, ja niinhän se sanoi se Salo, että heidän tavoite oli pelata playoffeissa, niin tavoite on täytetty. Että onhan Tapparallakin on tavoite, niin Tapparalla on vain yksi tavoite voittaa mestaruus. Että se on niin kuin, että joukkueessa ja niiden tavoitteissa vaan on eroja. Joo, no toki tuskin KK nyt lähti tahallaan tätä sarjaa häviämään, mutta niin kuin sanoit, niin mä veikkaan, että se tiedosti, että todennäköisyydet on aika vahvasti tamperelaisten puolella ja tuskinpa noin pari ekaa peliä yhtään sitä fiilistä kelläkään laskee, että ne oli niin yksipuolisia. Miinus sen tokan pelin se eka erä, etenkin se alkupuolisko, niin ehkä siinä oli vähän semmoistakin, että Salo näki, että ei tässä ole ihan hirveästi tehtävissä. Totta kai yritetään loppuun asti täysiä, mutta erittäin heikolta näyttää niistä, kun toi ryöpytys oli ohi, niin ehkä tälläkin vähän sellainen vapautui, että nyt ei tarvitse väkisin yrittää ja koettaa keksiä jotain epätoivoisesti. Niin, nyt kausi oli siinä paketissa ja kumminkin ihan hieno säälisarjan voitto kärppiä vastaan, jotenkin se kolmas peli aika tyly esitys, että 0-5 ryöstö Raksilasta ja kohti puolivälijäriä, niin kyllä vaan ihan Kouvolassa voidaan olla tyytyväisiä tähän kautta. Ja mitä on lukenut juttuja, niin sitä kanssa, etenkin tuot jatkoajasta, niin kyllä kouvolaiset ihan sellainen tyytyväisiä, että ymmärsivät sen, että ei, toi sarja oli niin yksipuolinen. Ja siellä just hehkutettiin kanssa sitä, että sen tämän kärpät voitti hyvällä esityksellä, niin pystyvät sitten hyvällä mielen kanssa lähteä ensi kautta kohti. Meillä nyt onneksi on matkaa vielä täysin kesken. Se on just näin, että kyllä se kylmä tosiasia vaan on se, että se Tapparan ylivoima oli vaan aika raaka. Siis se oli käytännössä niin kuin isät vastaan pois, mutta jos tuosta pelisarjasta haluaa niin kuin jotain nostaa oikein selkeästi ylös, niin mä en tiedä, että onko Lehteräkin löytänyt jalat nyt jostain näihin playoffeihin, vai mitä ihmettä sille miehelle on tapahtunut. Tuntuu, että se niin kuin oikein lentää näillä luistimilla välillä, että sekin niin kuin pystyy luistelemaan ja jopa luistelukilpailu ja kaikkea muuta, ja tekeminen muutenkin ihan käsittämätöntä, niin miten sä ton näet, että onko sulla sieltä Tapparan rosterista nostaa jotain oikein niin kuin erikoisuuksia ylös? No siis ei Lehterä sillä niin kuin jos puhutaan tuosta jalalla olosta, niin ei siinä mun mielestä hirveätä eroa runkosarja. No okei, no silloin ihan alkurunkosarjasta jalka oli erittäin tahmea, mutta kyllä se sitä on lähtenyt lähti runkosarjan mittaan kevenee ja samalla linjalla sitten jatkuttaisiin playareissa, että aika lailla Lehterä on jatkanut siitä, mihin runkosarjassa jäi. Toki tässä mulla on just nämä pistetilastot auki, niin no, nyt jos Lehterä painaa vähän alle pinnan per pelitahtia runkosarjassa, nyt painetaan jo no, tasan 2 pinnaa per peli, kun 4 peli se 5+3. Niin, siellä maaleja enemmän kuin syöttöjä, niin tämä on jotain ihan käsittämätöntä.
Mikä se katsoo tuossa Ojamäellä 3 plus 4, että sillä on enemmän syöttöä, että pitäisi nyt keskustella, mikä tämä työnjako nyt on, eikö tämä pitäisi olla toistepäin. Tämä on niin kuin ihan uskomaton niin kuin tilanne siinä mielessä just tässä kohtaa. Kyllähän tässä kohtaa, niin kuin, en mä tiedä, pystyykö Tapparaa pysäyttämään tänä vuonna. No, kai se Ilves ehkä pystyy, mutta jos tai joku silleen niin niin Ilves. mahdolliset, mutta kyllä mä niin kuin, en mä nyt näkisi ainakaan, että kukaan muu tuolla olisi semmoinen, että pystyisi Tapparaa nyt tossa, että niin kuin tiputtaa pois. Okei, tietysti onhan se aina mahdollista, kun pelataan, ja onhan tämä seuraava pelikierros vähän erilainen, kun aloitetaan kaksi peliä vieraissa, vaikka ollaan koti edulla, niin onhan tämä niin kuin aika erikoinen ratkaisu siis. Onhan tässä niin kuin se mahdollisuushan tässä on, että Tappara niin kuin periaatteessa saa jonkun shokki alun tähän ja näin päin pois, mutta mä siitä huolimatta usko kyllä siihen, että Tapparaa tässä nyt seuraavassa vaiheessa vielä. Kyllä mä ainakin aika luottavaisin fiiliksi lähden jatkoon tässä, vai minkälainen fiilis sulle jäi tuosta sarjasta? Joo. No jos mietitään, jos tulee Kalpa peli kanssa, niin kyllä mä uskon, että Tappara niistä vieraspeleistä ainakin toisen voittanut. No kyllä HIFK:kin voi lähteä sen samaan, että kyllä mä uskon, että jompikumpi niistä vieraspeleistä klaarattaisi koti, okei, vaikka klaarattaisi 2-0, no sitten päästään kumminkin kotio kääntää, niin ei sekään nyt mikään vielä ihan katastrofitilanne. Ja niin kuin itse asiassa mä sanoin kavereillekin just tuossa ennen KK-sarja alkoi, että mua ei huoleta pätkääkään, vaikka KK voittaisi kaksi ekaa peliä. Kyllä mä uskon, että silti edelleen noustaan ja kyllä se nyt pysyy vielä vahvasti samana sen mielipide, että vaikka tuossa pari siihen antaisi kaverille eteen, niin kyllä meillä on ihan hyvät saumat vielä mennä vielä sarjan voittoon. No, no sitten jos lähdetään nyt vähän spekuloimaan, että jos se paikalle finaali tulisi, niin siihen ei kyllä olisi sit varaa antaa sitä kahta, että Ei. sitten se alkaisi olla jo vähän pahempi paikka, että jos miettii, että IPA pääsisi siihen kolmas peli himassa, niin siellä voi olla ihan pikkainen meininki päällä, mutta tosiaan, no sit, kun sä kysyt niistä pelaajista, niin ehkä nyt vähän sillä lailla, katson näitä tilastoja, niin vähän jotenkin ihmetyttää, että miten Tanuksella on vieläkin niin kuin pistetili avaamatta playereissa. Ketju Kaveri kuitenkin tehnyt jonkun verran pinnoja, mutta niin kuin, Tanus on ihan hyvältä näyttänyt siinä ykköskentässä, että se ei ole mikään riippakivi tosiaan, mutta se on ollut jotain huonoa tuuria vai mikä homma, että pistetili näyttää vielä nollaat. Et se on vähän omituinen, mutta sitten täytyy nostaa toinen. Puhakka, se on ollut jotenkin vähän näkymätön näissä playerissa. Joo, yksi syöttöpinna, mutta jotenkin meinaa vähän ajoittaa unohtua, että tämmöinenkin jätkä täällä pelaa. Mutta toki no nyt ei nyt Puhakalla ihan hirveästi ollut tarvettakaan vielä nosteeseen, kun ykkösjätkät on kantanut, on ratkonut pelejä, että ei siinä mitään. Tosiaan, jos tässä sinne paikallisfinaaliin mennään, niin siellä tarvitaan kyllä ihan kaikki ne neljä kenttää. Toki mä täytyy antaa nyt itselle vähän jo palautetta, että mä en niin halua spekuloida siellä paikallisfinaalit, mä teen sitä itse ihan koko ajan. Täytyy antaa itselle tässä tosiaan vähän palautetta tuosta aiheesta. Se on kyllä se on vähän semmoinen pelko ja semmoinen niin kuin, tiedätkö, guilty pleasure-tilanne sen kanssa, että Ei nyt ehkä pelosta nyt lähdetä puhumaan, mutta no itse asiassa mä kävin just tänään tuo ihan niin kuin fyysisesti pankilla, en muista viime syksynähän, mutta tosiaan siitä on monta kuukautta aikaa viimeksi, kun pankki on sitten hoitamassa fyysisesti pankissa, niin sitä pankkivirkailija saattoi olla jos Tapparalla hänkeä, siinä sitten vähän vaihdettiin muutama sana aiheesta, niin hän sanoi, että olisi se hieno, että olisi paikalle filmassa. Juu, ei, se olisi niin äärimmäinen taivas se helvetti asetelma. Että kyllä mä uskon, että me se hoidettaisiin, mutta siinä on aina se pieni mahdollisuus, jos sieltä tulee turpaan, niin ja sitten kun mä just puhuin hänellekin sitä, että kun ei sitten yhtään tiedä, että milloin me saadaan revanssi tuommoisessa niin kuin paikallisfinaaleissa. Olet joo ensi keväänä, ehkä 10 vuoden päästä, 20, ehkä niin kuin koskaan. Et siinä on aina sekin. Okei, jos Sillä hävitään finaaleissa, no okei, joo, voidaan voittaa ensi keväänä ihan ketä tahansa vastaan, mutta hävitään Ilvekseen finaaleissa, se vaatii sen revanssin. Tai Kyllä. niin jos miettii sitä tilannetta, kun Ipalainen voi aina heittää sen kortin pöytään, saa sillä no 17 puokkarivoitto, no ei.
Niin, Se ei, on ei. semmoinen kortti, että se voi vain lämmetä joka paikka, että mitäs tästä. No, elää enemmän mestaruksena. No, se ehkä vähän pystyy kilpailemaan sen kanssa. Et se on Se vähän on totta. semmoinen vastaava, mutta se olisi niin. Mutta tosiaan sinne paikallisfinaaleihinkin on vielä pitkä matka ja toivon Onhan ja mukaan ei nähdä, mutta jos nähdään, niin sitten lähdetään hakemaan sitä 4 voittoa nuijia jääräkoon, ei siinä sen kummallisempaa. niin onhan tässä tietysti tänä vuonna se juttu tässä on, että viime vuonna voitettiin kuitenkin vaan niin kuin 4-1, 4-1, 4-1. Nyt on aloitettu kuitenkin 4-0, niin tämä pitäisi pystyä nyt pitämään vähän niin kuin loppuun asti tämä tatsi, että oltaisiin niin kuin vähän vielä jyräävämpi kuin vuosi sitten. Että Niin, täytyy aina voi parantaa. Niin aina voi parantaa. Mä en tiedä, toki sitten on vähän, no on tietysti ensi vuodeksi on parannettavissa sitten taas se, että Ei päästä maaliakaan. niin, ja CHL:ssäkin, että ei tule yhtäkään tasuria edes, eikä yhtään tappioitua pudotuspeleissä. Että. Niin. Mutta onhan tämä niin sillä aika uskomatonta, vaikka nyt vähän ehkä mehustellaan tässä liikaa ja mennään asioiden edelleen, mutta onhan tämä oikeasti ihan uskomatonta olla tässä niin kuin tapparakannattajana tässä elää tätä kevättä taas tässä. Niin kuin kun miettii noita muita, että mitä mä nyt jutellut S-fanin kanssa ja IFK-fanin kanssa ja Kalpa-fanin kanssa tässä näin nyt viikon sisään ja niiden kanssa vähän enemmän tollain, niin, kuin, niin kyllähän se niin kuin ihan uskomatonta se on, että kun niin kuin, niille on ihan riittävää se, että päästään niin kuin periaatteessa, jos päästään tästä eteenpäin, tai SF-fanillekin, niin tämä oli niin kuin jo voitto tämä, että päästiin edes sääleistä jatkoon. Niin onhan tämä nyt ihan siis oikeasti uskomaton tilanne, mikä meillä on tässä touhussa koko ajan. Me, niin kuin, me vaan rallatellaan meneen täällä ja heitetään vähän jerryä ja nautitaan elämästä ja katsellaan Suomen parasta jääkiekkojoukkuetta, niin en mä tiedä. Voiko Ja, niin kuin, kevät mennä nämä paremmin? että, no itse asiassa kyllä voi, ja heitän tähän sen, että tuossa tuli just mieleen yksi semmoinen juttu, missä on paljon parantamisen varaa, nimittäin nämä yleisömäärät. Itse jos paljon porukkaa, että näin mä tuun välieriin, mä tuun finaaleihin, ja sillä, no joo, okei, siinä on aika kova näyttö, että 10 vuotta peräkkäin miinus se yksi koronakaus, kun ei pelattu playerita ollenkaan, Tappara on aina välieriin. Mutta joskus sekin katkeaa, ja sitten kans ollaan taidettu Markuksen ja muista, no kyllä säkin oot varmaan tässä puhunut, että niin kuin miettii, että jos sä tuut vasta finaaleihin mukaan, niin joo, kyllä se mestaruus varmaan voi siinäkin vaiheessa tuntua ja hyvältä, mutta miettii, jos sä oot oikeasti sieltä harkkapeleissä lähtien läpi runkosarjan CHL ja JNL playerit läpi, se on ollut se joukkojen matkassa, niin kyllähän se mestaruus on aivan eri niin kuin hommalta tuntuu silloin. Niin kuin just, no miettii vaikka 16, joo siinä oli se 3 finaalitappio, oli kattonut käytössä kaikki tapparepelit ja tällä, että oli siinä osallistu keskiöön JNE, niin kyllähän se mestaruus totta kai hyvältä tuntui, etenkin se 3 hopean jälkeen, mutta kyllä siitä niin kuin just viime kauden, kun kiersi eniten pelejä kuin koskaan aikaisemmin milloinkaan, niin sillä et kaivi palkan päälle, niin kyllä se mestaruus tuntui ihan helvetisti paremmalta, että kun mietti kuinka paljon NS-duunia oli painanut sen eteen, niin kyllä mä vaan nyt jotenkin ymmärrä sitä mentaliteettia, että joo, mä tuun sitten katselemaan vasta vähän myöhemmin. Okei, siinä tapauksessa mä ymmärrän, jos se on taloudellisista resursseista kiinni, niin siinä tapauksessa mä ymmärrän erittäin hyvin, että porukka priorisoi. Ja totta kai on paljon muutakin elämää kuin tappara näin, joo, kyllä sen ymmärrän. Että en mä nyt ala ketään ase ohimolla nyt halliin vaatimaan, mutta kyllä siellä on sitäkin porukkaa, jotka ei vaan jaksa tulla ennen kuin pelataan jotain välieretä ja finaaleita. No, mä en vaan ymmärrä sitä, mutta totta kai tervetuloa halliin, ei siinä mitään. Et kaikki on tervetulleita, mä sitä sanon. Sanon vaan, että se tuntuu niin törkeästi paremmalta, se, kun on seurannut ja ollut joukkojen mukana sen koko pitkän kauden. Niin, ja tulkaa ihmiset sinne halliin, koska se meininki on ihan fantastinen, mikä siellä on, ja se yhteisöllisyys ja se toiminta ja kaikki tällainen, se on ihan fantastista, että ehdottomasti sinne pitäisi kaikkien tulla, mutta joo, mä allekirjoitan kyllä ton ihan ehdottomasti, ja kyllä ainakin itselle, niin tänä kautena sinänsä tämä, vaikka no en mä nyt paljon peleissä paikan päällä ennen tätä kautta käynytkään, mutta siis katsonut televisiosta koko ajan niitä, niin tota, tai koko ajan, mutta tänne vajaan 10 vuotta tässä, niin onhan tämä siis sillä lailla, kun mietitään tätä, niin kun
itselle tämä. Mä ymmärrän, sulla on varmasti muutenkin ton SO:n kautta ja ton kautta niin kuin tullut enemmän, mutta mulle taas sitten tämä, että ruvettiin tätä podia vetää, niin tämä taas on tuonut tähän ihan uutta ulottuvuutta tähän niin kuin Tapparan mukana kulkemiseen, niin sanotusti vaikka ei meillä mitään tekemistä suoranaisesti Tapparan kanssa olekaan, niin silti. Joo, ehdottomasti. Täytyykö itse... Tämä ajatus vähän katkee, kun seurataan matsia. Siellä on ollut kummallakin joukkueella hyviä paikkoja, mutta tosiaan täytyy sanoa, että kans itsellekin on tullut tämä pori niin kuin, paljon niin kuin, positiivista. Täytyy antaa toisen kerran palautetta itselleen tässä lähetyksessä. Minusta tuntuu, että mä oon hokenut taas tätä niikussanaa. Se on törkeän ärsyttävää, että se vaan tulee jotenkin tyhmänä täytesanaa. Mutta tosiaan tämä podcast on tuonut itsellekin kyllä paljon sellaista uutta ulottuvuutta tähän no, sanotaan, vaikka Tappara-touhuun. Ei ole sekään oikea sana, koska tämä nyt on ihan elämäntapa tämä Tappara tällä hetkellä, voisi sanoa. Niin... No Markuksen mä tunsin totta kai jo aikaisemmin, mutta esiin oppinut sut tunteen, niin se on ehdottomasti iso plussa ja muutenkin ihan tullut niin kuin paljon, ja taas se sana tuli sieltä, mutta niin tosiaan, sä niin kuin, tullut paljon niin kuin, kuuntelee palautetta. Tullut paljon kuuntelijapalautetta ihan, no mitä sellaista ihan järkyttävää paskapalautetta, että haukun koko podi pysty, mutta se on ihan hyviä kehitysideoita tullut, ja että mitä voitaisiin parantaa tällä, mutta semmoinen voisi sanoa, että 95% on ollut semmoista, että on kehuttu todella paljon, ja se kyllä lämmittää sydäntä, että hienoa kuulla, että me tuodaan muidenkin elämään jotain lisäarvoa tämän podcastin kautta, että porukka kuuntelee duunissa ja pelireissuilla ja muualla ja tykkää kuunnella, niin se kyllä todellakin lämmittää sydäntä erittäin paljon. Että, ja no, heitetään vielä tuosta SO-hommasta, niin no, siinäkin on niin paljon muutakin kuin vaan ne pelit. Lukko 2-0. Haisee seiskapeli. Seiskalta haisee. Muuttuu vähän tämmöiseksi myöhäiseksi live-seuraajaksi, koska kun kuuntelijalle kuuntelee tämän, niin no, en tiedä milloin täältä ulos, mutta ei ole enää niin hyvä live-seurataan, mutta kuitenkin palataan tuohon SO-hommaan, niin se on kuitenkin niin paljon muutakin kuin se peleissä käyminen. Tai ylipäänsä on niin kuin ennen peliä ja jälkeen peliä, jos jätetään pelipäivät ihan pois laskuista, niin viettää näiden samojen tyyppien kanssa ja ulkopuolellakin paljon aikaa suunnitella, josta tässä on touhua. No esim. Yksi uusi kaksikeppinen, mikä on ilmeisesti SO katsomoon, niin ollaan tehty se viiden jätkän porukalla, niin vietetty hauskaa, otettu pari pissiä ja sitten vähän piirretty taustaa, maalattu iän. Tuollaista niin rentoa ajan viettoa, jolla viedään kumminkin sitä katsomatoimintaakin eteenpäin, niin ei oikein keksi, että mitä sitä elämällä tekisi, se, jos tätä Tapparaa ja SO:ta. Ne tuo niin valtavasti elämää. Että. Kyllä. Ja porkkanapodi. Totta kai porkkanapodi isoimpana kaikesta. Joo, ja on tämä siis sillä tavalla, että nyt mä pitäisi mennä laittaa taas vähän päiväehdotuksia, jos nyt vihdosta viimein saataisiin tutustuminen hoidettua sinne Tapparakauppaankin ja saataisiin se homma hoidettua pois alta. Joku vasta puoli vuotta kohta puuhattu sitäkin, mutta ja sitten kaikkea tällaista, mutta siis kyllähän tämä on ollut, ja siis, no tietysti tämä on vähän hölmöä, että meillä on playerit menossa, ja sitten me puhutaan sitä, mitä täällä tapahtuu, ja meidän pitäisi varmaan pitää sitten loppuvaiheessa, vaikka kesällä se joku lähetys, missä puhutaan vaan niin kuin sitä, mitä tämä on ollut, mutta siis kuitenkin, niin kaikkea semmoista niin kuin, ihan kauheasti kaikkea uutta tähän jääkiekon ympärille, siis tämmöisen tekeminen, ja tämmöisessä mukana olemme, tämä ei sitä pelkkää ihan raakaa sitä, että katsotaan peliä ja näin ja tämmöistä näin ja semmoista. Ja sitten mulla ainakin itselleni on tullut se, että kun mä nyt oon tämmöinen kaveri, joka vähän tykkää aina herättää keskustelua ja tökkiä ihmisiä, niin mä ainakin nyt sitten koko talven käytännössä kulkenut tuossa viime vuoden mestaruuskaulahuivissa joka paikassa. Niin se on niin kuin, ihan vaan sellainen, kyllä se nytkin kun oli Vantaalla viikon kurssilla, niin kyllä se siellä herätti keskustelua aina välillä vähän. Mutta mitä sitten, eikö se ole positiivista? Niin ainakin näkyy. Niin, kyllä. Ja, näkyy. Ja jotkut huutelee Tapparaa ja kiinnostaa, niin kyllä se tuntuu kiinnostaa, kun keskustelu herättää vähän siellä. Täällä se on vähän jotain taminetta päällä. Niin. Kyllä, se on. Niin kuin esin just tänään siellä pankissa.
Okei, no mulla nyt ei oikeastaan ollut mitään muuta kuin se uuden malliston tapparapipo, mutta veljellä taas olla joku ihan semmoinen vähän ns. Näkyvämpi tapparahuppari tai joku, en muista tarkkaan katsoa mitä hänellä päällä, mutta siinäkin taas huomaa, että kyllä se keskustelua vaan herättää. Että... Joo, kyllä se tappara menee tunteisiin niin sanotusti, ja se on hyvä. Mutta palataanko me tässä kohtaa lähetystä tuohon takaisin niin sanotusti itse peliin ja playoffeihin, niin mikä on, no otetaan nyt vielä kiinni yhteen pelaajan, eli meidän käsittämättömään, niin kuin siis aivan uskomattomaan niin kuin ihmiskilpimoodiin heittäytyneeseen Heljankoon, että mitä siellä niin kuin on tapahtunut, että runkosarjassa 88 torjuntaprosenttia, playereissa 98, niin mikä tämä juttu on, että vai onko tämä niin kuin se, että Heljankon pitää näyttää, että kun tytöt tykkää muutenkin, nyt niitä tykkää vähän vielä enemmän, vai mikä tämä juttu on? Tätä varmaan melkein pitäisi Helen, mutta itseltä ei kyseistä, mutta no, voiko siihen mitään muuta sanoa, että jatkaan kevään miehen, kun miettii siis se, anteeksi. Niin no, totta kai tätä pitäisi Heljangolta kysyä, se on selvä, no, mutta onhan meillä nyt siis se, että ei me nyt tässä vaiheessa lähdetä Heljangolle mitään haastattelupyyntöä kyllä. Juu, piti vaan pistää mikki hetkeksi mutelle, kun tuli pari yskäsyä, niin, mutta tosiaan täytyy jatkaa juttua siitä, että olisiko siinä ovat Heljanko niin kovat, nyt katkesta ajatusta, onka yskäsyn myötä, mutta tosiaan, olisiko siinä ovat Heljanko niin kova kevään mies, noin, osaan puhua vielä suomea. Ja niin kuin oli just tuossa sanomassa, että jos miettii sitä aikaa ennen CHL-finaalia, niin oli vähän semmoista, ei nyt Heljanko todellakaan mikään paska ollut, mutta ei se todellakaan mikään parhaimmassa moodissa. Että vähän sillä epävarmuutta varmaan osittain johtuu siitä, kun tuossa runkosarjassa jotenkin loppupuolella kuteja tuli hyvin vähän, jos sitten kun tuli, niin se oli vaarallista paikalta, niin tilastot oli vähän mitä oli. Muutenkin saattoi joskus joku vähän helpompi hölähtää sinne selän taakse. Sitten mentiin taas sinne CHL-finaaliin jätkä aivan jumalmoodissa. Ihme, että luulee, saisi kaksi maalia tehtyä sen selän taakse. Ja muutenkin nähtiin siinä CHL-taipalla aikana, että playereissa oli todella kova sana, ja niin kuin nytkin. Okei, no ei nykyään KK-kunnolla päässyt todenteella haastaa heidän, mutta kyllä se, että muistuu muutama todella tärkeä koppi, että kyllä, siis En tiedä, että alkaako se player, tai ei ne playeripelejä juokse jotain taikajuomaa vähän niin kuin Asterix-tyyliin, vai mikä homma. Tai aina on playereissa parhaimmillaan, ja hyvä niin, että mieluummin playereissa parhaimmillaan, kuin se jossain runkosarjassa parhaimmillaan. Että ehdottomasti näin päin mieluummin. Että ehdottomasti mieluummin keväällä parhaimmillaan kuin syksyn mestari. Että mieluummin kevään mestari kuin syksyn mestari. Näin se vaan tämä homma toimii. Mutta miten mitenkä teillä ja mitenkä sulla itsellä nyt tämä ajatus tästä, kun on oikeasti tämä kaksi peliä ensin vieraissa, niin miten sä valmistaudut tähän ja mitenkä sä, niin kun, onko tämä jotenkin erilainen valmistautuminen nyt tähän semifinaalisarjaan tai jotain muuta vastaavaa, sinne mielessä, kun on oikein tosiaan ne kaksi sekaa peliä pelataan vieraissa. Mutta kuitenkin Tappara on aika pitkän aikaa sitten viimeksi pelannut semejä ensin vieraissa. Nyt se lähti nukkumaan jo tässä välissä. Oho, sori. Oli jäänyt mikki mutelle. Kunnon häsläistä taas tässäkin lähetyksessä, mutta pistetään aika tauvon piikki. Mutta tosiaan niin oli sitä sanomassa, että en mä usko, että se nyt mitenkään hirveästi joukkueen valmistautumiseen vaikuttaa, kun miettii, että runkosarjassakin oli kumminkin niitä peräkkäisiä vieraspelejä, niin ja se on kumminkin sama laji, mitä siellä kentällä pelataan, mutta sitten Helsingissä, Raumassa, Tampereella tai vaikka Keravalla, niin sama laji ja se lopulta, okei, onhan nois aina omat, miksei nyt, no sanotaan vaikka jipponsa, noissa esim. Tuo Nokia-areenaakin on siinä yhdessä, en muista kummas päässä, mutta kumminkin jossain tuossa kaarteessa joku semmoinen ihme kohta, josta kiekko aina jotenkin tuppaa
pomppaamaan siihen maaliin edustalle, että siellä joku muiden vakituinen kenttämestari erikoinen ja varmaan muissakin halleissa vähän jotain vastaavaa ja jää laatukin vaihtelee jne, niin siinä nyt saattaa olla ja jotain tuosta eroja, mutta en mä usko, että se joukkue tekään hirveän erityisemmin valmistautuu. No, voin ainakin sanoa, että en mä ainakaan koe, että itse valmistautuisi mitenkään eri tavalla kuin johonkin perusvieraspeliin, oli sitten playerissa tai runkosarjassa. Niin, ja teittehän te Esson kanssa niin tuosta Kouvolankin hallista Tapparan kotihallin käytännössä, että kyllähän ainakin television kautta niin kuuluu, tai kännykän kautta itse asiassa niin kuuluu toi kannustus sieltä Kouvolastakin, että No, se on hyvä kuulla. etteihän se sinänsä niin kuin haittaa tunnu olevan ongelma teille niin sanotusti, että se kotihalli on siellä, missä porukka menee aina. Tämä on yksi sellainen omituisuus, että kun ajattaa, kun tuntuu, että on ihan niin kuin todella laimea meininkiä, mutta sitten kun menee lukemaan jotain foorumia tai WhatsApp-ryhmää, niin siellä porukka hehkuttaa, nyt on ollut hyvä meininki muutella. Ah, no kai sitten, mutta ei vaan itsellä tuntunut. Toki se vaikuttaa hyvin paljon, että missä sä seisot siellä seisomakatsomossa. Että se totta kai vähän vaikuttaa siihen, mutta oikeastaan muuta kertaa on ihmetellyt, että sehän onkaan mielestä oli ihan hyvä meininki, kun kaikki on ihan liekeä siitä. Että mutta no sehän on pääasia, että niinku yleisö viihtyy siellä, jos oikeasti kokee, että me tuodaan jotain lisäarvoa, niin hienohan se, että ei se periaatteessa ole niin isosti vielä, mitä itse sen asian kokee, jos totta kai on se mukavaa sitten se fiilis, että nyt on muuten karmea meininki, niin kyllä se totta kai puustaa sitä. Meilläkin voisi kumminkin sanoa, että jos muu halli viihtyy joukkueen sekä meidän ansiosta, niin sehän oli vaan pelkkää plussa. Se on just näin, että sinne tarvii sinne areenan omankin seisomakatsomoon heittää pikkusen täältä, että ihan oikeasti otetaan porukka siellä ylhäällä kanssa, lähdetään mukaan siihen Peppiin ja muihin, ettei jäädä mököttään sinne, että joskus saattaa tulla vähän yksinäinen fiilis, jos koittaa yksinään hyppiä siellä ylhäällä, niin se ei ole kauhean nautinnollista, että lähtekää muukin messiin vaan siihen, niin kyllä se siitä suttaantuu. Juuri näin. Mutta hei, onko meillä tänään vielä, onko sulla jotain, mitä sä haluat puhua, vai ruvetaanko me pistämään pillejä tältä viikolta pussiin, vai onko vielä jotain oikein tähtellistä, mitä haluat päästä sanoon Tappara-perheelle? Ei, mulla on varmaan tässä mitään se tähdellisempää kuin, että ei muuta kuin halli ja mökää pönttöön, niin ja lähdetään harjaista kannua himaan. Näin me tehdään ehdottomasti, ja mitäs meidän live-lähetyksessä muistaakseni ensimmäisessä puhuttiin vähän tuosta Mouhijärven kesäreissusta, niin onko se jo laitettu kalenteriin? Ei ole vielä, mutta kyllä se suunnitteilla, että jossain vaiheessa kesällä tullaan pyörähtää. Ei no ole niin. Vielä mitään sen tarkempaa päivää vielä sovittu, että jossain vaiheessa. Kun on itse monta kertaa ajanut tai ollut kyydessä, kun ollaan menty ohitte siitä, mutta ei ole vielä ehtinyt käymään siihen keskustassa, että se pitää kyllä joku päivä käydä toteuttaa. Se on just näin. Koitetaan saada hoidettua homma sillä tavalla, että saadaan myöskin kaikille innokkaille Porkkanapodin kuulijoille siitä sitten jotain taltiointia aikaiseksi. Että ei teidän tarvitse kaikkien olla, tai itse asiassa että ette pääse väittämään, että näin ei olisi oikeasti tapahtunut. Että olla käyty tutustumassa aiheeseen, että onko Mouhijärvi tapparalainen kunta. Se. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin se on moro. Moro.